siellä kolme miestä, saako kolme? Ei saa, kyllä siellä toppi tulee ja NHX-säkin meinaa olla.
Howdy. Mitä? Joo, kuule. Joo, tarkista vaan, että... No niin, tervetuloa katsomaan tänään Kanaliigan Challengersin Pub Squad Season 5. Ja me itse asiassa tässä tuossa osa saattokin jo kuulla, kun Risto Matti myöskin saapui paikalle. Eli meitähän on täällä tutut ja turvalliset Erik Urakoitsija Kuronen ja toiselta puolelta sitten löytyy... Risto Matti Monesin Roos, Simon Taivali. Tosissaan meikäläisen on tässä ääni lämpätty valmiiksi, oli tässä junnujen futisturnauksessa joukkuetta valmentamassa, niin on rääkynyt siellä kentän reunalla ääneni käheäksi. Joo, se on kyllä oikein hyvä paikka valmistautua tämän illan koitoksiin. Sen verran voitaisiin tuossa nopeasti käydä. Mä vähän valmistelin tuossa statistiikkaa kaikkea muuta, mutta en tosissaan arvannut, että teikäläinen ihan tähän heti alkuun kerkeisi, niin sen osalta valmistelin vähän niin kuin näitä etujuttuja tähän valmiiksi. Mutta katsotaan pidemmittä puheitta, eli meillähän tässä näkyy nyt ruudussa semmoiset joukkueet, ja niistähän on iso osa on itse asiassa uusia joukkueita, mitä ei ole tässä Challengerin sarjassa vielä nähtykään. Ja siellä, niin kun, mitä katsotaan listaa, niin siinä pitäisi näkyä nämä pisteet ja tapot, mutta tämä on tietysti, kun ensimmäisestä pelipäivästä on kysymys, niin niitähän ei vielä tuossa ruudussa ole, mutta jos joukkuettaan käy läpi, niin sieltähän löytyy tutut ja turvalliset joukkueet, Sims, PC, Store, ja sitten sieltä löytyy Zoneria, Team Yet, Fortumia, Bit Factor, Esportsia, Open Textia, Suomen levyprofiilia, Isoveli Oyn kakkosjoukkue, Kodemeitti. Sitten näistä ihan uusista, mitä tänne on tullut, niin mä kähän jo kasasinkin tuohon, että siellä oli kakkosdivisionasta aika moni noussut tähän Challengerin puolelle, eli siellä oli CGI Punakone, sitten sieltä tuli Telia Kouvola, Aresportsi, Innofactory, Viria ja sitten toi Telian Tampereen joukkue. Ja itse asiassa noista vielä, jos ihan huomioon voisin nostaa vielä tuohon Finnaarin joukkueeseen, joka on tosissaan noussut kolmannen divarin sarjasta tähän Challengeriin, niin heillä on kyllä äärimmäisen hyvin meni ne pelit, mitä tuossa viime kaudelta tuli muutamia pelejä, he osattaan katsottu, ja sitten kun meillä on tuo toinen joukkue, mikä meillä on omalta osaltakin Aploin joukkue siellä, niin Hyökin sanoi, että Finnaari kyllä ampui tosi kovasti, että ihan mielenkiinnolla nähdään sitten tänään, että mitenkä he pärjäävät sitten noissa illan koitoksissa. Kyllä, siinä Finnaarin kohdalla on vähän samanlaista meininkiä oli viime kaudella, kuin mitä sitten Mastersin puolella oli Elisalla. Eli siellä mentiin hyvin rohkeasti päälle ja ei hirveästi kaihdettu niitä taisteluita, ja sitä kautta saivat kyllä hyvän pelin ja hyvän loppukauden pelattua Finnaarin jengille. Joo, kyllä, ja ehkä vähän semmoista samanlaista vipaa myöskin Finnaarissa havaittavissa kuin mitä oli Securitaksen joukkue, että hekin nousi aika nopeasti sieltä sarjatasojen yli, että alkuperäinen sarjataso oli, mitä oli, ja sitten sieltä kammettiin itsensä sitten tuonne niin Mastersiin asti, ja nyt Finnaarilla on sitten mahdollisuus näyttää, että mitenkä heillä tuo samanlainen tie jatkuu, että jatkaako he sitten tästä sitten Mastersiin tämän kauden myötä, vai antaako sitten nykyiset Challengerin joukkueet sitten
kapuloita pistävät kuin rattaisiin, mutta vielä jos tuohon joukkueisiin palataan, niin siellä on tosissaan ihan kokonaan uusia joukkueita, mitä en ainakaan noista aikaisemmista noista sarjatasoista löytänyt, niin siellä on Telian ihan joukko ilman mitään sen kummallisempia lisänimiä tuohon perään. Sitten OP:ta löytyy myöskin oma skuadi, Valtori skuadi ja sitten Aspo Komppi, joka on myöskin ihan vähän ehkä tuntemattomampi tuolta listalta, mutta kaikki on tosissaan katsotaan vähän minkälaisia pelaajia sieltä löytyy sitten, kunhan nämä pelipäivä varsinaisesti alkaa, mutta uskoisin, että sieltä aika kovat setit kyllä varmasti tälle päivälle saadaan kyllä aikaiseksi. Meillä on varmaan pikkuhiljaa aletaan saamaan palvelinta pystyyn, niin päästään sitten itsekin tuonne palvelimen puolelle ja katsomaan, että mitenkä sitten tämän päivän osalta päästään etenemään, mutta minulla on ainakin äärimmäisen jännittynyt olo tämän päivän osalta, ja varmaan myöskin Risto-Matti Teikäläiselläkin on, kun on tuolta urkka kentän laidalta jo haettu semmoista pientä adrenaliiniboostia, niin varmasti jatkuu tämänkin pelin osalta. Kyllä joo, tässä on hyvät lämmöt päälle, innolla odotan. Tosissaan mehän viimekin kausi tätä Challenger Divaria selosteltiin Eerikin kanssa, ja sikäli osa joukkueista on tuttu ja vähän osaa onnostella, että mitä täällä tulee tapahtumaan tällä kaudella, mutta mielenkiinnolla näen esimerkiksi juuri, mitä niin kuin Finnair pystyy tässä tekemään ylemmällä sarjatasolla, ja sitten toki nämä tutut joukkueet tuolta, esimerkiksi Team 8 Fortumilla, niin siellä on Temppu ja Jimbo-kumppanit, niin kyllä kovia ampujia myöskin. Joo, viime kaudelta kattelin noita statistiikoita. Sieltähän tosiaan nyt tältä kaudelta ei enää karkotekkiä nähäkään tässä, että hehän nousi sitten tuonne toiselle tuonne Mastersin puolelle, ja sitten itse asiassa taisi nousta myöskin tuo EFI-code, mutta onkohan siellä jopa pelaajat Comin squadin myöskin tuossa Mastersin sarjassa, koska heitäkään en ole tässä nähnyt, että tuossa voisi tietysti nopeasti ehkä vilkaista, että miltä se tilanne näyttää. Katsotaan, jos meidän X-pultsi saadaan auki sillä tavalla, että päästään vähän tarkemmin katsomaan, mutta uskoisin, että siellä on tosiaan ainakin joku näyttäisi olevan, niin katsotaan, mitä joukkoita sieltä löytyy, koska vähän ehkä ainakin minua kiinnostaa, ja uskoisin, että monia muitakin samainen asia kiinnostaa kyllä. Joo, karkotekki sieltä tuossa onkin, se olikin jo tiedossa, ja EFI-code löytyy. Ja kyllähän se näyttää siltä, että pelaajat komiskuori myöskin on noussut sinne sitten mukaan sitten, eli kolme parasta sitten lähtenyt tuosta viime kauden puolelta tänne, ja nyt sitten taistellaan sitten uusi Challengerin kärki kolmikko sitten tälle kaudelle, ja katsotaan, meillä on sitten ihan hyvä settiä luvassa, myöskin muissa sarjatasoilla on siellä useampia pelipäiviä, löytyy tuolta sitten ihan Kanaliikan Discordista tarkemmin, että pelipäiviä löytyy myöskin sitten noista muistakin paikoista. Ja tuossa tietysti aika monellakin yrityksellä tuntuu olevan näitä niin kuin, eri sarjatasoilla olevia joukkoita, että siellä on monesti tuntuu olevan, että siellä on ainakin yksi vähintään, ja sitten monestikin on kahteen joukkoon se riittää, ja joltakin on jopa nähty kolmekin joukkoa kerrallaan, että siellä on joko paikkakunnittain jaottu, tai sitten ollaan sitten ihan omalla porukalla. Joo, CGI on perinteisesti ollut tuossa kunnostautunut, että sieltä on tullut joukkoita oikeastaan lajissa kuin lajissa, niin sitten ihan roppakaupalla kerralla. Ja toki meillä Applella myös on aika paljon joukkoita sekä se että Pupkin puolella. Tässä vielä hetki aikaa odotella ilmeisesti muutamia pelaajia siellä. Muun muassa järjestävän tahon Eerisipo Q-joukkueesta puuttuu pelaaja paikalta. En tiedä, aikovatko mennä tänään sitten kolmella rehellisesti vai mikä on homman nimi. Joo, otetaan. Mutta tässä myös kuulin vähän juttua tuolta Valtorin leiristä, että siellä on kovasti pupkia reenailtu, ja siellä oltiin tuossa. Valtori taisi olla itse asiassa Masters-tasolla, ja sieltä sieltä sitten nyt uudella yrityksellä lähdetään vähän alemmalta sarjatasolta hakemaan vauhtia, ja siellä oli kesän duoturnauksessakin nähty Matt Finn aka Jori pelailemassa, ja tiedän nähdäänkö Jori pelikentillä nyt sitten. Joo, sitä vähän tässä mietiskellään, ainakin tuossa nyt Kyllä, Jorski siellä
Team 16 näyttää olevan neljä. Neljä miestä siellä on ja tuttuja myös CSN puolelta, ainakin Jori ja Tony. Joo, kyllä se näyttäisi olevan. Siellä just tässä on vähän sekin, että kun osa käyttää eri nikkiä tässä niin kuin Pupkin puolella eri nikkiä CSN puolella, ja sitten on vielä tämmöisiä hienoja tapauksia, niin kuin meikäläinen, jolla on melkein joka ikisessä paikassa erilainen nikki, niin pitäisi ehkä jonkunnäköistä yhtenäistämistä tehdä myöskin sen osalta. Rangaistuksia tommoisille ihmisille pitäisi ruveta jakamaan rankkoa ihan rohkeasti. Mutta joo, tosissaan Valtori nähdään nyt taas Pupkin puolella myöskin, ja jää nähtäväksi, että osuuko ajat yhtä hyvin Pupkissa kuin CS:ssä. Toki tässä kahdessa pelissä ei juuri mitään muuta samaa ole kuin, että nämä molemmat point and click -pelejä, että pitäisi se vihreä saada pään kohdalle ja hiire ykköstä napsauttaa. Mutta se kello alkaa olla pykälässä, en ole Discordia seurannut, joko siellä huudellaan lähtölaskentaa, mutta täältä kyllä vielä muutamia pelaajia puuttuu listoilta ja yksi tiimi täytyisi puuttua kokonaan. Joo, ihan näyttäisi olevankin. Ehkä odottelemme vielä heitä hetkisen, mutta tosissaan tänään... Ja se oli muuten tuttu joukkue muuten edelliseltä kaudelta. Siellä olisi Jonerin paikka tällä hetkellä auki. Jonerikin monta kertaa seurattiin viime kaudella. Suoritut myös. Ehkä koko kausi ei mennyt niin hyvin, mutta siellä oli yksittäisiä erittäin hienoja karttoja kyllä heiltä. Joo, kyllä muistaa asiakaspalvelijan monet hyvät tilanteet, kun sieltä päästiin kyllä hyvin flänkkeilemään kylkeen. Ja monesti oli yleensä, että heillekin, että yksi pelaaja oli vähän niin kuin jäljellä ja sitten päätyi sitten niin kuin kantamaan sitten joukkuetta sitten siinä loppukahinoissa. Mutta ja heillä oli monesti myöskin semmoinen, että he aika myöhään tulivat sitten alueelle, että siellä vähän alueen reunalla olivat ja joskus jopa niin kuin vähän pidemmänkin aikaa siellä sähköpuolella. Mutta uskoisin, että tällä kaudella moni joukkue on ottanut näistä varsinkin, jotka on ekaa kertaa pelaamassa, niin on ottanut myöskin itselleen semmoisen ohjenuoran, että alueelle siirrytään suhteellisen nopeasti. Nythän meillä näyttää, kyllä, että pikkuhiljaa lähtölaskentaa olevan. Ja kyllä jos mietitään vielä vähän edellistä kautta, niin tuollahan löytyy myös tuo meidän kolmas tiimi, eli Open Texti. Sieltä löytyy tämmöinen kun pelaaja kuin Syko Maun, joka taisi olla Santerin kanssa sitten viime kaudella top fraggeri. Muistaakseni Santeri sen taiston sitten lopulta vei, mutta Syko Maun taisi olla hyvänä kakkosena koko kauden fragitilastossa. Siinä on myös mies, mikä kannattaa ottaa seuranta. Joo, kyllä vaan. Ja tässä niin kuin viime kaudelta nähtiin, niin useista joukkoista pelaa kyllä samoja pelaajia, mitä pelasi viimekin kaudella, mutta nähdään myöskin uusia kavereita sitten näissä. Ja tässä nyt ihan muutama, mitä kattelin, niin täällä oli muun muassa Pirjo Barbara ja Kalevi näytti olevan ihan semmoisia hauskan kuuluisia nikkejä. Niitä nähtiin myöskin viime kauden puolella, ja uskoisin, että myöskin taisteluiden tohinassa niin nuo tietyt nimimerkit jäävät kyllä meille selostajillekin hyvin mieleen, niin katsotaan, että miten he pärjää tässä kohtaa. Mutta tuossa mappeja tosissaan tänään pelataan 4 kappaletta, eli siellä on meillä Erangelia, Miramaria, Sanhokkia ja toi Vikendi sitten viimeisenä. Tuosta Miramarista sen verran oli niin kun sekä Pupkin omiin niin kun tekijöiden ja sitten myöskin yleisöpalautteen ja kaiken muunkin johdosta, niin on tullut paljon palautetta siitä, että kyseinen kartta kaatuu hyvin herkästi, niin katsotaan, miten tänään käy, että päästäänkö me sitten ihan puhtaalla pelillä niin sanotusti, että meidän ei tarvii mitään ylimääräisiä säätöjä ruveta tekemään, mutta koskahan tämän pelin osalta ei voi tietää, että miten tässä käy, kun tämä on vähän tämmöinen hyvin tämmöinen peli, missä ei vaan tiedä, mitä tapahtuu. Joskus saattaa käydä niin, että sitten kaatuu peli ja päästään ehkä vähän ajan päästä uudestaan takaisin, mutta toivotaan, että kuitenkaan tässä ei tarvitse meidän hirveän paljon semmoisia säätöjä ylimääräisiä tehdä, vaan että päästään sitten heti nauttimaan pelistä. Ja mutta se nähdään sitten kohta. Laitetaan täältä vielä viimeiset säädöt meillä ruutuun esille ja sitten otetaan meille pelikuva näkyville. Hyvä tässä vaiheessa myöskin huomata tälleen tätä Cocasterin sohvalta, että meikäläisellä puuttuu kaikki logot kaikilta joukkueilta. Jotenka nyt joudutaan mennä sitten ihan nimiin muistella, kun Erik puhuu joukkueesta, niin meikäläisen täytyy vaan muistaa yksinkertaisesti kaikkien pelaajien nikit ja tietää, mihin joukkueeseen ne kuuluu. No biggie, me ehkä seuraavaan mappiin laitetaan logotkin kohdalle. Joo, nyt ollaankin tässä palvelimen puolella jo. Sieltä voi myöskin meikäläinen yritti ainakin kahtoa nämä äänitasot suhteellisen hyvälle mallille, että meidän ei tarvitse sitten ruveta niitä säätämään tässä striimin aikana, mutta jos sieltä sitten jostain syystä niin äänet kuuluu liian kovalla tai muuta vastaavaa, niin
laittakaa tuohon chattiin sitten viestiä, niin pyritään korjaamaan mahdollisimman nopeasti sitten nämäkin. Se alue menee suhteellisen tuosta keskeltä, ei siinä sen ihmeellisempiä ei tässä ole. Aika moni lähtee tuonne military basein puolelle tästä itse asiassa tälle alkusaarelle, mutta tähän kuitenkin alimmalle saarelle. Sitten sieltä suurin osa lähtee myöskin tuosta Ferry ja Pochinkin kohdalta, osa lähtee Katkan kohilta. Tää on vielä muutama joukko olla koneessa ja päästään sitten katsomaan, että minnekään me pelaajat sitten loppujen lopuksi lähtevät. Monesti tässä on suosittuja paikkoja ollut kyllä toi koulu, Pochinkin alue, mihin Karkotekki ainakin aikaisemmin meni. Ja sitten on monesti Team Space Story ottanut tätä myltä- ja farmi-aluetta, mutta katsotaan. Nyt näyttää siltä, että otetaan vähän erilaisia liikkeitä siellä vähän kuikuilla ympäri ja ämpäri, että minnekä vastustajajoukkoet sitten tässä tulevat. Tuolla näköjään Finnaari nyt uutena joukkona sekoittaa vähän paikkana, että tuonne Novon suuntaan menevä. En tiedä, jäävätkö tähän pikkukompaudelle ennen sitä vai miten pitkällä aikovat sieltä leijällä siellä, että se onkin tiputtu jo maahan. Varmaan vähän näyttää, että tuonne Novon suuntaan on paluja, mutta ja päästäänkö siihen. Onko meillä täällä mitään joukkuita? Siellä on heti taistelu käynnissä. Siellä ammutaan. Aresportsi on nyt löytänyt sitten täältä ammuskelia ja vähän sitten tänne Innofactorin suuntaan, jossa Ersipoku, Saspa, El Ants, Leero ja R2 Pleiku ottavat sitten vähän positiota noista taloista. Näyttää sieltä, siellä vaan alkulaukauksia vaihdeltiin, mutta ei sen kummallisempia peliliikkeitä vielä tässä. OP-squadin näyttää pääsemään tänne myltaan suhteellisen vapaasti. Täällä ei kyllä hirveän paljon ole ketään. Ja on aika pitkän matka itse asiassa tässä mennyt näillä varjoilla, että pääsevät sitten eroon noista alkufaiteista. Katsotaan, mihin täällä sitten menee. Sitten tällä military baseissa oikeastaan saapi olla sitten Pit Factory aika rauhassa. Finnaari lähtee täältä autolla vaihtamaan sitten suoraan positiota. Jääpi kuitenkin tuonne military basein saaren puolelle. Sitten siellä on myöskin CGI punakone löytyy Novolta ja he ovat vähän levittäytyneet myöskin tänne etelän puolelle. Onkos meillä täällä muita pelaajia toistensa lähellä? Sitten täältä löytyy tosissaan kumppanit täältä. Valtori joukkue löytyy täältä sitten Primorskista. Ja nyt meiltä saadaan itse ensimmäinen fragi, tai pudotus oikeastaan. Siellä on nyt sitten Telia Tampere Kenner ketkukumppaneen. Ne on menettänyt pelivirheen sieltä. Itse asiassa heitä ammutaan myöskin toisen Telian johdosta, jolloin siellä on nyt Telialla vähän tämmöisiä sisäisiä kamppailuita, että kumpiko Telia näistä sitten on parempi. Täällä on itse asiassa General Ketku yksinään täällä yläkerrassa, ja sieltä sitten Tompa ja kumppanit yrittää nyt häntä metättää sitten. General Ketku pitää kyllä tästä nyt hyvin nopeasti lähteä sitten liikkumaan, mikäli pyrkii säilyttämään tuon henkensä tässä tilanteessa. Siellä on koko... Siinä varmaan vähän tuon haulikon kanssa kattelee tuolla sisällä, että siitä tarvii kävellä haulikon tähtäimen henki pois. En tiedä, että se kaverit on tosissaan aika kaukana, että yrittääkö tässä nyt sitten kallisti myydä oman nahkansa vaan. Joo, siellä on kuitenkin liekkiso alakerrassa ja Tompa kattelee tässä sitten suoraan vaan, että ei pääse sieltä tulemaan pois. Että siellä on kyllä General Ketku aika eristetty tuolla talossa, mutta uskon, että tässä ei hirveän paljon vielä semmoisia riskiliikkeitä tehdä. Nyt lähtee myöskin Finnaari etenemään täältä sillan yli, ja tässä saattaa sitten hyvin nopeasti käydä kalpaten, kun täältä OP-skuori tuossa lähettävillä taloilla sitten kattelee sieltä. Taitaa kuitenkin käydä niin, että siellä vaihdetaan sitten suuntaa ja otetaan vaan tuo sillan alkuosa haltuun, tuosta tuo pieni bensa-asema. Bensa-asema sitten ei lähdetä sen suurempia hakemaan. Muut joukkueet on täällä sitten, oikeastaan kukaan ei ole mennyt hirveän paljon tuonne pohjoispuolelle tätä karttaa, että siellä tietysti alue on aika keskellä, että siellä ei välttämättä hirveän paljon sitten tarvitsisi pelätä ketään, mutta siirtymä on sitten jonkun verran pidempi. General Ketku edelleen tuolla yläkerrassa vähän kattelee, mutta häntä ei lähdetä tässä kohtaa vielä puskemaan. Nyt on myöskin Aresportti lähestymässä täällä sitten jalkapatiikassa menee nyt sitten tästä onko siellä Virjan kaverit toisella puolella sitten, kyllä vaan siellä Ortikseri, Marjis, Heppa JPG ja Z3IFIN. Nämä on aina hyvä nimet, kun koskaan ei tiedä, että mitenkä niitä halutaan, onko se semmoinen Zeifin vai onko se Z3IF
yksi N, miten niitä nyt haluaa sitten, miten niitä haluaa sitten lausuttavan, mutta no, tässä voi selostajana ottaa pieniä vapauksia vähän oikoa. Kyllä, juurikin näin, että tämä ei ole aina niin vakavaa. Tietysti tästä voi sitten kannustusjoukot, jos siellä sitten ihan selkeitä virheitä käy, niin mielellään kuullaan kyllä korjauksiakin niiden osalta, jos on se, halutaan, että nikit lausutaan oikein. Nyt on Finnaari myöskin täällä haepaajelle tästä vähän ohitte sitten. Sieltä ruvetaan nyt laukauksia antaa, niin pitäisi kyllä pikkuhiljaa lähteä tässä karkuun sitten, koska häntä ammutaan psykomoon ja muiden toimesta sitten. Hän fiksusti perääntyy tästä tilanteesta, ei lähde sitten tuohon sen pidemmäksi aikaa hakemaan. Aika rauhassa saadaan vielä olla hetken aikaa täällä. Nyt siellä on itse asiassa General Ketkun avuksi on nyt sitten tullut muut Mentski on siihen Mentsi on tullut tähän ihan viereen ja hakee vähän parempaa positiota, että pystyy sitten General Ketkua auttamaan. Ja nyt lähtee sitten myöskin Telian muut joukkueet, ne on täällä tullut jo tänne talolle ja General Ketku kattelee haulikolla täällä nurkassa, että nyt kuuluu muuten askeleita, että nyt alkaa vähän jänskettä tässä tilanteessa ja siitä pitäisi jonkunnäköistä hämäystä yrittää Mentsi ja Jopen tehdä, että tässä General Ketku pystyy selviämään, mutta eivät ole vielä löytänyt Ketkua. Nyt alkaa pikkuhiljaa lähestymään sieltä. Iskujoukot saapuvat paikalle. Joo, siinä alkaa tulemaan noit jopa vielä kumppanit Mentsin kanssa sinne myöskin katselemaan vähän, että saataisiko sieltä. Nyt ottaa itse Tompa ottaa. Tiimikaverin alas siitä narskautta. Tiimikaveri ottaa. Nyt itse asiassa, nyt pitäisi kyllä Ketkun mennä päälle. Tarauttaa haulikolla siitä ensimmäisen kaveri, kun tuon pukin vanhalla pystyy antaa kovaa laakia kyllä. Nyt otetaan sieltä, siihen saadaan fragia aikaiseksi. Otetaanko vielä toinen? Nyt loppuu panokset. Vähän ahneesti lähti siinä hakemaan, että olisi saanut finissattua sitä vielä maasta kaveri, että kävi sitten kylmät itselle. Saa siinä kyllä yhden fragin ja samaan kaveri, että olisi varmaan pitänyt sitten tulla nopeita tahtia tuohon sisälle, mutta sieltä itse asiassa. No Mentsi on sinne tullut vähän lämmiksi, heittää nadeja sinne, mutta siellä tällä hetkellä käytetään Jänis Hansikasta niin sanotusti. Ai nyt te tulee kyllä hyvän näköinen nade Mentsiltä, ottaa molemmat matalaksi siihen, täydellinen nade siihen nilkka. Siinä ei kyllä nyt kuultu yhtään, että siellä on kaverit noinkin Ja Heikypi on nyt aika kaukana tuolla, joten tästä varmaan Tompalta lähtee henki, koska tämä Mentsi on tulossa ylöspäin jo. Tietävät, että yksi kaveri on pakko olla hengissä, koska knokkaantui vaan, mutta eivät tiedä, että missä tämä pelaaja on, mutta se on aika kaukana kuitenkin loppupeleissä Heikypi tuolla. Hänet löytään kyllä sieltä käydään. Sitten finissa Franki. Tosi tärkeä granaatti tuossa tilanteessa, kun saatiin ei, siinä kohtaa ei tarvinnut enää pelätä, että lähteä tuonne yläkertaan, koska heillä oli mies ylivoima. Nyt sitten isoveliskuori ajelee tästä välistä myöskin Telia ja sitten Virjan väliin. Musta ei tuossa sen isompia fightteja tule. Nyt lähtee joukkueet myöskin etenemään tähän vähän keskemmälle aluetta. Täällä ei kauheasti tarvitse oikeastaan kenenkään joukkueen vielä liikkua. Että tuolta Sosnovkan saareltakin, niin heidän ei tarvitse oikeastaan mihinkään päin liikkua. Ainoastaan siinä tilanteessa, jos nuo rupeaa sitten, että sillä joutuvat ylittämään, niin sitten tulee ehkä vähän ehkä pahemmat paikat, mutta katsotaan mihinkään alue loppujen lopuksi sitten päätyy. Tässähän nyt tietysti meikäläisillä, kun ei tietoutta nyt ihan kauheasti ole siinä, että mihinkä tuo alue loppujen lopuksi voi päätyä, mutta miten se meni tuon, että vettä sai olla tietty prosenttimäärä vaan alueesta, niin muistatko tämmöistä faktaa näistä? Joo, näin se oli. Kyllä se vain prosentuaalisesti näyttää siltä, että se tuonne mainlandin puolelle on tulossa, mutta se jää nähtäväksi vielä. Se, että shiftaako se sitten mitenkä rajusti on toinen kysymys. Ja nyt tässähän pelataan niillä. Pelattiko Challengerissa myös supersäännöllä? Sitä oli äänestys, ainakin tuo kolmosdivari, missä itse olin pelaamassa, niin se taitaa pelata niillä supersäännöillä. Joo, minun mielestä se taisi kyllä olla. Nyt tällä näyttäisi seuraava fightti olevan suhteellisen lähellä, taitaa olla Viri ja ottaa tässä sitten positiota tuonne lähestyy ja pikkuhiljaa tuohon Aspo-komppia kohden. Heillä on tuo tien viereen, toisella puolella heillä positio, nyt Heppa JPG spottaa siitä, molemmat vaihtaa vähän laukauksia siinä, ottaa, nyt rekkis pudottaa kyllä hyvin nätistä. Siihen Heppa JPG, ja pääsee kuitenkin tuosta takavasemmalle kyllä sen verran puskemaan, että ei, eihän tätä tästä pudoteta. Kavereiden paikka on kuitenkin tiedossa, niin
eikä heidän tarvii välttämättä mennä tuonne, niin uskoisin, että ei tästä ihan väkisin yritä tuonne talolle mennä, ellei sitten haluta ihan aktiivisesti noita frägejä. Kyllä, tässä on muuten mielenkiintoinen, että Finnairilla menossa tuota pieni ekskursio, että siellä Tauno on lähtenyt skouttimaan ja siellä on aika erillään tuo koko tiimi nyt sitten. Joo, näyttää siltä, että sinne haivan luoksehan sinne mennä ja mennäänkö sinne sitten? Kalevi ja kumppanit on vielä kuitenkin tuolla farmin alapuolella aivan rannikolla, että en nyt ihan ole varma mikä tämä funktio tässä on, että splitataan näin rajusti. Joo, tätä. Vähän erikoinen. Ehkä heillä on semmoinen hyvä duo tuota peli tuota tuntuma sitten, että he pärjää sitten paremmin kahdestaan, mutta tietyllä samalla sitten on myöskin helpompi, että tuota ei, koko joukkue ei kuole, jos sitten käypi ikävästi. Ja nyt sitten ampuu Erkel ja kumppanin Suomen levyprofiililta tässä nyt ohi meneviä Sims PCStoren ajajia. Tuolla menee Ankka kolmonen ja sitten Flamekki ajelee siitä ohitte. Lade myöskin kattelee vähän siihen suuntaan, saisiko sitten jonkun. Ladelta myöskin tota, viime kaudella nähtiin kyllä aika nättejä shotteja Karkille ja muillakin kiikarikiväri vehkeillä, mikä Ladelta saattaisi osumia odottaa. Kyllä siellä annetaan vähän pientä läissyä matkaa, mutta tässä kohtaa ei suurempia damakeja. Sitten muuten viime kauden palattaessa muuten luki, että sä et saa sanoa koskaan nää läissyä, joten sun täytyy nyt keksiä joku toinen sana siihen, niin ei mene tuota tunteisiin katsojille. Jaha, siinä vaiheessa otetaan sana läissy pois ja tuota, vaihdetaan sitten johonkin muuhun. Nyt itse asiassa, missäs meillä oikein tapahtuu täällä, Kodemeitti ottaa nyt sitten tuota fightia täällä itse asiassa. Täällä menee Valtorin joukko ja sitten Märi ajelee siellä nyt, kovaa laakia ottaa nyt vasta. Sitten vähän nyt pudotetaan Dikkon toimesta. Tässä on nyt Jesmies on vähän kaupana ja Tonykin menee vähän kaupana, joten Märi nyt saadaan tuosta finissattua täysin. Häntä ei päästä enää pelastamaan. Kyllä siinä Jorilla nyt vähän tota jäi CS-moodi päälle ja peli loppui niin sanotusti lyhyen ensimmäisessä kartassa. Ja nyt ottaa myöskin Jet Fortumi tuota Innofactorin kanssa fightia. Sieltä löydetään nyt myös Persi laittaa sillä itsensä nurin. Kyllä, Vesseli otti kyllä tosi tärkeitä, tässä tärkeitä ja nättejä frägejä siitä, sai kaverit ammuttua vähän kylkeen siinä. Nyt siinä itse asiassa, onko siellä sitten, minnekä sitä lähtee sitten tota Innofactorilta, R2 Play pääsee karkkuun tässä, ja myöskin hänellä on kyydissä sitten El Anslero tässä, ja he ajaa itse asiassa Matte Finia nyt vastaan tuossa, että ihan vierestä ajelee, mutta lähteekö Matte Fini tähän sitten kuikkuilemaan, näyttäisi vähän siltä, että ajelee kyllä ihan tuonne omia tuota tiivikavereita sen luokse, ei lähde tässä sen suurempia fightteja ottamaan sitten. Nyt täällä on sitten myöskin Aresportsi ottaa tuolla vähän isompaa kulmaa tuolla kartassa, ottaa tuolla vähän pohjoispuolelta. Samaan aikaan täällä Open Teksti vähän kutittelee sitten vähän tuonne Asmo. Nyt tätä Aspo-kompin suunta. Kyllä vain, siinä vähän katsellaan vaan, että löytyykö sieltä pelaajia, yritetään ampua, ja näinhän siinä kannattaa olla hyvin aktiivinen näiden fragien suhteen, koska sitten. Ja nyt tässä, joo, jatka kohta tämä, mutta tässä käy myös sillä tavalla, että tuo Finnairin tota, ihmeinen rotateppä käy vähän kostautua, koska siellä haipa nyt saadaan lopetettua ihan kokonaan, ja Taunokin joutuu nyt ajamaan aika tiivistä ympäristä läpi tuonne omien kaverita, silloin näyttää siltä, että pääsee lepeydelle ja kumppanit nyt osuu tuohon. No sieltähän heti osutaan, kun pääsin sanomasta, näinköhän Tauno pääsee tuosta edes tiimikavereiden sen luokseen. Kyllä, samaan aikaan jo sitten Jet Fortuna ottaa Niguelon tuosta, joka ajeli Aresportsin pelaaja tuosta ohitte suoraan, niin hänet pudotetaan tuohon matkan varrelle. Nyt siellä on oikeastaan aika monta joukkuetta, siellä on Viri ja sitten löytyy tästä Innofactorin kaverit ja sitten tästä Aresportsin suhteellisen lähellä toisiaan, niin he ei ole kukaan tässä alueella. Nyt sieltä löytää Innofactorin, sitten Aresportsin pelaa sinne ajaa kaverin päältä sieltä. Ai ja nyt ammutaan myöskin Innofactorin kaveri, ampuu kaveria päähän, että taitaako pudottaa. Ei, kyllä sieltä singuli loppujen lopuksi aivan huono tuurikäpi siinä. Siinä ammutaan kaveria päähän, singuli ottaa tuota vähän kauempaa sitten fragia ja siinä taatiin kyllä nyt vähän kyllä omakin tuota tiimikaveri vähän ehkä syyttää tuosta tilanteesta, mutta ei näissä voi aina silloin tällöin käydä tälleen vähän hassusti, että kaveri tulee, sattuu tulemaan siihen otsalohko siihen omaan tähtäimiin, ja mikä se helpompaa kuin täräyttää päälle. Silloin siitä ammutaan läpi sitten. Mutta jos nyt katsotaan vähän tuota aluetta, niin mielenkiintoista näyttää olla, koska tällä hetkellä tuosta alueesta on varmaan 45% vettä. Kyllä, siellä joudutaan nyt sitten mainlandin puolelle tulemaan, ja nyt itse asiassa OP-skuori pääsee tätä myöskin tänne taloille. Heitä ammuttiin äsken kahdesta suunnasta. Sissi-apina nyt on sitten eristetty täysin tuonne levyprofiili antaa sieltä,
antaa sieltä kyllä nyt hänen suuntaansa laakia, mutta myöskin muulta ammutaan heidän suuntaan, jolloin sissiäpinä pääsee kyllä tässä ihan hyvin vielä oleskelemaan. Muut joukkojen jäsenet tulee sitten täältä vähän kauempaa, ottaa vähän pidempää rotat ja nyt sitten myöskin samaan aikaan isoveli joukkue ampuu sitten vieressä olevaa autoa. Ei siinä kuitenkaan sen kummemmin saa tehtyä. Koko ajan nyt tapahtuu kyllä joka puolella vähän. Täällä on myös Aresport-joukkue tullut tähän Telia Tampereen joukkueen viereen. Ja nyt siellä sitten fightitaan rekkis viimeisenä miehenä Aresport sieltä ylällä. Siellä on myöskin yksi kaveri matalana talossa, jolloin nyt Joppe ja rekkis joutuu tässä sitten fightimaan keskenään. Samaan aikaan toisella. Kyllä siinä... Sinne tulee hyvän näköinen smoke sieltä ja nyt pääsee sieltä varmaan rekkisampumaan kylkeen aivan vapaasti ja saa siitä otettua nätisti koko Team Vibe. Kyllä, Team Tampere tippuu siihen, tai Team Telia Tampere tippuu siihen kohtaan. Samaan aikaan täällä myöskin Finnari ampuu nyt sitten CG-punakonetta, joka on tuossa rannan puolella. Niin paljon tapahtuu kyllä kartassa nyt, että me ei oikein pysytä tässä nyt mukana, että kukka kuolee ja seuraavana. Mutta myös isoveli tähän tullut Telian toinen joukkue tähän heidän viereensä. Isoveli antaa tässä granaattia sinne suuntaan ja ajaako sinne vielä toinen joukkue nyt alakertaa sitten vielä. Mitä täällä tapahtuu oikein? Kyllä se taisi olla isoveli ja muut joukkueen jäsenet tuossa. Nyt antaa myöskin kahorri, jotta Truini siitä pudottaa myöskin hänet loppuunsa. Luikero antaa myöskin laakia tästä vierestä. Piedolle ja Tsentti hakee vähän parempaa kulmaa. Nyt on siinä Telia joukkueella kyllä hyvin ikävä paikka. Siinä on smokeja yritetään heitellä tuohon eteen, että sieltä ei sitten viimeisiä joukkuejäseniä päästä pudottamaan. Kyllä. Tuolla on Team 8 on uinut koko matkan tuosta Lahden yli ja kohtavat tuolla Finnaria, Tempu ja kumppaneiden takapuolella, mikäli pääsevät tuosta nousevan maihin. Kukaan ei tällä hetkellä katoa sinne päin, joten saattavat tuosta päästä yllättävän selkään vielä. Kyllä, siinä mennään vähän öljytankkerin takaa. Myöskin samaan aikaan Open Peratori putoaa alueeseen, että onkohan siellä nyt jonkunnäköinen vahinko sitten käynyt. Taisihan kyllä pudota ihan lopullisesti tuohon sitten. Samoin myöskin Kodemeitin joukko tulee tuolta lounaasta päin. Heitä ei nyt tässä oikeastaan kukaan pääse ottamaan. Nyt täällä fightii myöskin samaan aikaan Suomen levyprofiili, Telia Tampere, James PC Store ja sitten isoveli. Ja nyt on myöskin isoveli, että ainut pelaaja on kahorri täkäjällä jäljellä. Saa pudota tuossa Sambori siihen vielä. Löytää sieltä pelaajan, mutta saa täkättyäkin. Mutta nyt siellä kumpi osui löytää. Telia Kouvola putoaa siitä kahorri hyvän yksilösuorituksen ansiosta. Nyt päästään vielä kavereitakin nostamaan sinne, jos tässä nyt ei hirveän paljon sitten tuolta muilta puolelta lähde sitten pelaajia tulemaan. Teams PC Store pikkuhiljaa siirtyy rannikkoa pitkin täällä. Samaan aikaan täältä nyt löytää sitten Team Jet Fortumin Temppu, löytää sitten sieltä Finnaarin kavereita. Heitä ammutaan vähän molemmilta kyliltä sitten tässä vierekkäisissä halleissa ollaan. Samaan aikaan nyt myöskin levyprofiiliautoa ammutaan ja he tulevat tähän ihan täsmälleen samalle paikalle kuin missä, mitä täällä sitten on Kyllä, siinä on porukka tuolla kohta myöskin 7DC, Tikko ja kumppanit saattaa nähdä tuon meidän Navy SEAL-tiimin tuolla järvessä. En tiedä huomaako kukaan ennen, mutta tuolta ylärinteessä saattaisi pystyä ampumaan aika hyvin, jos vaan matka ei ole liian pitkä. Joo, tässä on nyt 4 tiiviä samalla kompanilla. Tässä tulee kohta tapahtumaan niin paljon actionia, että ei voi kyllä muuta sanoa. Onko täällä sitten myöskin OP-squadi kattelee tuonne Aspo-kompin suuntaan, mutta siellä muutamia tägejä saadaan aikaiseksi, mutta ei sen kummempaa vielä. Kareinen ottaa tuossa just ihan kohta taistelua Finnaarin Kalevia vastaan. Nyt kyllä näyttää kylkeä aika pahasti sinne. Heitä ei oikein haista, että missä päin se pelaaja on ja meinaa käydä kylmät siinä, mutta siinä nyt alkaa tulla kompanilla pikkuhiljaa nuo taistelut. Joo, siellä on alkamaan. Siellä yritetään nyt ampua sieltä, että Suomen levyprofiililta Erkele putoaa myöskin tuohon nyt. Sitten päästäänkö häntä sitten tässä auttamaan vai onko tässä vähän tekemätön paikka? Pyrjö Barbara ottaa nyt nipan matalaksi. Kareni on tässä ainoana miehenä, joka oikeastaan pystyy nyt tällä hetkellä tekemään jotain. Vetää hyvännäköisen sprayin sinne, ei kuitenkaan Pyrjö Barbara ihan täysin pääse tässä tuhoamaan. Lade on myöskin tässä rannan puolella. Nippa on tällä hetkellä matalana. Odottelen siinä pelastusta. Samaan aikaan Kauno puskee tähän kylkeen. Kauno puskee kylkeen ja lähtee sitten puskemaan täältä. Käypi hyvin finissaamassa sitten myöskin Erkeleen tuosta ja saapi tärkeitä frageja heille aikaiseksi. Nyt täällä ammutaan myöskin vähän joka puolella.
karttaa. Kodemeitti puskee myöskin täältä nyt vähän huonosta paikasta, joutuu puskemaan alueelle. 7DC putoaa tähän sitten useammasta eri suunnasta, ammutaan kyllä häntä. Deltsikkiä. Dikko on täällä vähän vuoren päällä vielä, he joutuu sitten tässä sitten tekemään myöskin vähän ihmetekoja, mikäli pyrkii pääsemään tuota alas hengissä vielä. Hyppäävät kovaa kyytiä sinne päin, mutta täällä on niin kuin joka puolella fightia, niin saattaa ihan hyvin tuossa kohdin vielä päästäkin. Täällä. Kyllä. Tässä on Levyprofilta Karenen kävi nyt niistämässä sieltä kaksi Finnaarin pelaajaa pois tuolta ja samaan aikaan myöskin Codemate pikkusen rotee tuonne. Siellä itse asiassa Kalevi näköjään käydään ottamassa ryöstö sieltä tuolta Codemate toimesta. Se ei ollutkaan Levyprofiili, kuka sitä fragin lopulta sai. Joo, siellä Codematen Dikko ja Deltsikki pääsi kyllä nyt hyvin tuolta vuorelta vielä tähän alas, että heillä oli vähän huono paikka tuossa, mutta sieltä nyt sitten pääsee Deltsikki ampumaan myöskin kylkeen sieltä, ei kuitenkaan saa finissattua tuohon sitä fragia. Samaan aikaan CG:ltä Imakki ottaa sitten sissiapinan matalaksi, joka on tuolla vähän sivummalla. Samaan aikaan Isoveli Oyn kakkosjoukkue pudotetaan tässä kohtaa. Siellä oli Asmokompi joukkue tässä vieressä, sitten heillä on äärimmäisen hyvä positio, vaikka joutuvat kyllä pikkusen tässä nyt siirtymään sitten, mutta saavat hyvät fragit tuosta aikaiseksi. Kodemeitti myöskin pudotetaan matalaksi, siellä nyt sitten antaa sitten Tony Valtori joukkueelta antaa sitten kovaa kyytiä. Käsittääkseni onkohan tuo nyt sitten sama mies, mikä on tuolla CS-puolella, niin pitää varmaan myöhemmin selvittää tuo sitten, katsotaan. Täällä on alueelle joutuu sitten siirtymään CG:ltä vielä Karolaini ja kumppanit, mutta täällä Karrenen nyt antaa sitten sprayn laulaa tuonne rannansuojelle, siihen tulee nippaa ottamaan kylkeä, ottaa hyvän näköisen fragin siitä. Karrenen tulee finissaa siitä ja nyt sitten löytää siitä, sieltä tulee toinenkin joukko, mutta tähän kohtaan kyllä nyt sitten OP squadi putoaa siinä. Nippa ja Karrenen tekee hyvää työtä siinä. Tosi nyt siellä Pirjo Barbara käy sitten ottamassa Karreiselta hengen poista, ei vielä ihan henkeen mahalleen tuonne odottelemaan, että saisiko tässä nippeä aikaiseksi, mutta vähän on pienessä tilassa, mutta just mielenkiintoinen tuo alue, että siellä oikeastaan kukaan Flamekki ja kumppanit ja OpenTexti ainoat, ketkä on tuolla keskellä ja muuten ollaan aika lailla reunoilla tällä hetkellä. Kyllä, nyt sitten Pirjo Barba kävi itse finissaamassa koko Suomen levyprofiilin joukkueen tuolta, hänellä on hyvä positio oli tässä ja sai sitten tärkeät fragit siitä kotiin omalle joukkueelle ja kaksi fragia häneltä löytyy tässä kohtaa Finnaarilta yhteensä viisi fragia tässä kohtaa, kun ollaan 10 tiimiä jäljellä enää. Kyllä, se on Finnaarilta hyvä aloitus just noussena uuteen sarjaan, niin ihan räväkä oloinen on startti. Ja nyt lähtee sieltä myöskin Temppu ja kumppanit lähtemään sitten Team Jetfortumi etenemään vähän. Siinä saattaa kohta olla Tony ainakin edessä. Siellä on Navy Sealit edelleenkin tuolla vedealla. Nyt alkaa vähän tikkaamaan tuo alue jo, mutta siellä on vieläkin kaksi pelaajaa. Kyllä, samaan aikaan myöskin James PC Store ja OpenTexti ottaa tässä nyt fightteja kesken. Siinä on tullut James PC Store. Itse asiassa heidän ei tarvitse kyllä liikkua tästä, vaan tämä on OpenTexti, joka joutuu liikkumaan. Niin täällä katellaan vähän kovasti sinne suuntaan, että hakisiko siellä joku, mutta ihan fiksusti ottaa kyllä Team Space Storia tuossa. Siellä nyt se oli, Tony otti sieltä tempusta sitten fragia, mutta hänet saadaan vielä kyllä pelastettua tässä kohtaa sitten vielä. Nyt pääsee myöskin Asmokomppi lähtee puskemaan tähän samoille taloille, missä OpenTexti ja Team Space Storia on. Pääsevät kuitenkin matalat kaholla pudotetaan sinne, mutta hän taitaa olla vielä sen verran jemmassa tuossa, pystyy vielä auttamaan. Toisaalta myöskin Finnaari putoaa, nyt tässä on kolme joukkuetta taaskin samalla kompaudilla. Polli löytää sieltä pelaajan, mutta ei saa Flamekkiä ihan finissattua sitten. Kahola putoaa nytten tuonne, häntä ei päästä pelastamaan. Kolli puskee tähän OpenTextin viereen sitten. Ja itse asiassa tässä on kyllä Sykomani ja kumppanit niin lähellä tossa, että jos Sykomani tosta pääsee ampumaan hyvä spray, niin se on Kollilla. Homma siinä, mutta siellä on Tiksu kuitenkin jeesamassa hyvin tommonen pieni vanhan liiton pihtiliike siinä, ja siinä on Sykomani vähän niin kuin kahden tulen välissä. Kyllä, siellä Sykomanilla on tosissaan hyvä paikka, että sieltä löydetään kyllä, mutta tuossa on vähän, tietysti tuossa kohtaa, kun toiset pystyy pienemmästä kulmasta ampumaan, niin tässä on vähän ehkä siinä osalta huonompi positio. Kyllä, Navy Seal-tiimi on kutistunut yhteen, siellä on enää Cheats jäljellä. Ja jälleen kerran ainoastaan rekki se kumppanit on tuolla yksi alue yläpuolella ja muut fightii täällä samoilla kompanilla edelleen. Sykomani pudotetaan
Kollin toimesta tonne ja sitten Hawktubi ja sitten Moisteri on tässä vielä viimeisenä miehenä Open Textin puolelta. He yrittää sitten tehdä vielä voitavansa. Virjan Maris napauttaa Pit Factorin matalaksi. Psykomoni putoaa itse asiassa alueeseen. Nyt täällä sitten Moisteri ja kumppanit yrittää sitten hyökätä tänne Flamekin. Hawktubille taitaa käydä kylmät tuossa. Ei, selviä 11 HP:llä tuosta. Korjan 3 HP:llä tuosta. Kävi sinisen kautta vähän hakemassa roteen. Kyllä, nyt tässä on Flamekki. Flamekki joutuu nyt fightimaan tosi moneen suuntaan. Siinä on OP-teksti puskee kyleessä, niin se vaan käy, että Sims PC-storit pudotetaan matalaksi tuosta. OP-teksti yhdessä vielä Fragile jatkaa tässä sitten. Monsteri ottaa nyt Kollilta sitten läissy. Nyt taas sanoin sen läissy, mutta kyllä sieltä tulee Kolli finissamaan sitten koko Open Textin joukkueen. Siellä Kolli on kyllä tehnyt kovaa työtä näiden Fragien suhteen. Siellä ollaan monesti täysin isolla itseluottamuksella tultu. Ja hänellä on 3 Fragia tässä sitten Aspokopin joukkueella, yhteensä 6 Fragia ja 3 löytyy sitten Kollilta. Ja on yksinään tehty kyllä kovaa yksilösuoritusta. Meillä on tässä 3 joukkuetta enää jäljellä. Se on Aresport, Team Jet, Fortum ja sitten Aspokomppi. Kyllä, ja nyt on kuitenkin 3-3-2, ettei ole yhtään matoa yksinään siellä. Kaikissa joukkueissa on vähintään 2 pelaajaa. Ja nyt tässä kuitenkin Rekkis ja kumppanit on saanut olla aivan rauhassa tuolla pohjoisen puolella. Ja nyt tässä todennäköisesti, kuten tähtäimme suunnasta näkyy, niin Team Jetfortum tietää tasan tarkkaan, missä Tiksu ja Kolli on. Kyllä, ja heillä on tässä mies ylivoima myöskin sen osalta, ja he ei tarvitse liikkua yhtään, vaan Aspokoppi joutuu liikkumaan, he yrittää smokea heitellä tuonne paljon, mutta siinä kohta ruvetaan sitten löytämään, että missä Kolli ja Tiksu ovat sitten. Smokeen turvi yritetään siellä matoilla vähän matkaa eteenpäin, mutta tuossa kyllä tie on edessä, eikä siellä hirveän paljon kyllä suojaa ole, missä pystyy sitten menemään. Ja uskoisin, että Aresportsiltakin sinne suunnalla kyllä katellaan, että siellä on kyllä ihan nyt tekemätön paikka, ellei sitten ihme tekoihin pystytä, että jompikumpi joukko pitäisi melkein saada matalaksi, jos pyrkii tässä sitten vielä selviää. Kyllä, tai sitten Team Jet Fortum ja Aren pitäisi ruveta tappelemaan keskenään, että pääsisi luikahtamaan, mutta kaikkien tähtäimet on kyllä siinä niin kovasti Kollia ja Tiksuun vastaan käännetty, ja sieltä pitäisi varmaan kohta ruveta näkymään. Sieltä näkyykin ensimmäinen, tuolla varmasti tiputaan sinne savuihin, ei varmaan päästä ihan heti finissaamaan, ja tässä on vielä varnaus sekin, että saattaa Aresportsi tuolta käydä finissaamassa ne fragit. Vai vieläkö siellä Tiksu lähtee ressaamaan, taitaa savun turvin päästä vähän. Sieltä itse asiassa osutaankin vähän, ja lähtee Tiksu uskemaan. Kolli saadaan matalaksi, ja Tiksu smokeessa yrittää. Ja näinhän siinä käy, että Aresportsi käy sen fragin siltä hakemassa. Kyllä, siinä kävi kyllä perinteiset. Nyt siellä on nimittäin aivan mahdoton paikka nyt sitten Tiksulla. Siellä ollaan Pronessa vielä ja saatetaan ehkä just tuohon alueen reunaan päästä, mutta kyllä sieltä Eddie sitten löytää sitten ja Aspokoppi putoaa tähän sitten Aresportsin Eddielle. Ja nyt lähdetään sitten Aresportsin ja Team Jet Fortum fightimaan tässä sitten siellä. Team Jet Fortum joutuu nyt liikkumaan. Aresportsilla on tosi hyvä positio. Siellä ylempää pystyy ampumaan alaspäin. Nyt antaa kyllä hyvännäköisen heti myöskin temppu. Rekkiseltä ottaa pää irti, mutta tuossa kohtaa kypärä on vielä täysissä armoreissa. Joo, ei tässä muuten helppoa rotaateja ole nyt Team Edford, mutta on melkein pakko tuosta vaan niin kuin jonkunnäköistä intistä tuttua telaketjumenetelmää tehdä, että yksiltä yrittää räimiä suojatulta ja loput heittelee smokea ja juoksee ja rukoilee samalla jotakin jumalaa, mihin uskoo. Ja siitä sitä lähdetään tulemaan vesselikin, lähtee kunnon siksakkia tekemään ja ottaakin siinä heti sitten pari laakia naamari. Kyllä, temppu ottaa siinä myöskin ekan miehen positiota ja saapi siihen ihan hyvää damakea tehty. Nyt joutuu sitten yksi mies hiilaamaan sieltä. Temppu löytää kyllä toisenkin pelaajan, mutta nyt ovat sen verran. Kyllä alueelle pääsevät, kyllä alueelle pääsevät tuohon reunalle ja tuosta periaatteessa nyt voi sitten pelata vähän aikaa kulmaa. Ja koska myös sitten seuraavassa ringissä on myös pakko lähteä Aresportsin liikkumaan. Kyllä, heillä on tässä aika hyvää positiota, kun he näkevät pelkästään vaan pään tuolta. Että sitten pystyvät aika pienestäkin kulmasta napsimaan, mutta katsotaan minne tuo alue sitten loppujen lopuksi päätyy. Uskoisin, että kyllä tuonne pohjoisen suunnalle tulee, että Aresportsi ei tässä kyllä hirveän paljon tarvitse liikkua. Nyt on taas rekki. Eikö seuraava alue tulee tuohon keskelle, koska nyt ollaan jo 8 alueessa, niin tähän ei tule enää uutta aloitusta, vaan lähtee supistumaan siitä sitten. Ei kun niinhän se taitaa itse ollakin, joo. Me on liikaa sellaistettu CS selvästikin. Kyllä, mutta ei ole nämä ihan perusfaktat ihan tätä hallussa. Ei, mutta puoli ja toisin silleen, että annetaan vähän damagea sitten jälkeen hiilailla. Kaikilla taitaa olla kypärät ja pikkuhiljaa rikki tässä vaiheessa. Heitä lähtee myös Aresportsin puolelta
tulemaan näitä smokeja ja niiden turvin lähdetään liikkeelle siltä. Ja molemmat tiimit on halailee tuota sinisen reunan ja sitä varmaan halaillaan niin kauan, kun se on pakko lähteä liikkeelle. Ja ei niitä puutia, sitten ammutaan päin. Siellä hyvin paljon yritetään vaan kokeilla noita laakeja, koska se pää liikkuu koko ajan tuossa ihan tuon harjanteen reunalla. Nyt pääsit itse rikkis ottaa ihan hyvää positiota tänne. Tänne nyt ei vielä ainakaan katella. Nyt taitaa itse temppu löytää hänet tuossa. Löytää kyllä, mutta tota ei pääse vielä laukausta antamaan sitten. Ja sieltä temppu ottaa singulin kuitenkin. Mä vaattelen, sieltä ei tuossa kyllä enää päästä mitenkään ressaamaan ja samaan aikaan, että vähän first idea naamaa. Ja nyt lähtee Jetfortu myöskin etenemään. Kokee tilaisuutta, että tulla ja lähtee puskemaan tänne Jimbo ja Temppu ensimmäisenä mieleen rikkiksi, että tiedetään positio, myöskin Eddie on löydetty sinne. Pudotetaan Eddie matalaksi ja nyt sitten rekkis joutuu sitten yhdellä totta kahta vastaan fightimaan tässä. Saa kuitenkin tuota Jimbopia alas ja nyt huomaa sitä Temppu myöskin ja lähtee, mutta pikkusen menee yli ja sieltä, mutta Team Jetfort ottaa nätin fightin kunnon väsytystaistelun tuossa. Pitkään pysyivät siinä samassa positiossa tuolla. Sataman kupassa siellä oli Navy SEAL-tiimiä ja kaksi muutakin tiimiä. Siellä taisi olla Finnairia ja oliko siellä loppupeleissä myöskin levyprofiili pyörimässä. Mutta sieltä vaan Team Jet Fortumi kairaa voittaja. Jatkavat kyllä niitä hyviä esityksiä, mitä tuossa edellisellä kaudella nähtiin heitä. Ei ihan tuonne kärkiköhönöihin riittynyt, mutta muutamia semmoisia erittäin hyviä suorituksia löytyi myös Team Jet Fortumilta viime kaudelta. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten jos nyt katsotaan tuota itse statistiikkaa, niin tuossa on kyllä ihan järkyttävä määrä tempolla kyllä noita frageja, että siellä on 10 kaappia löytyy tuota, pelkästään yksistään häneltä. Et en tiedä, osataisi olla kyllä ihan finissaus frageja, mutta on se siitä huolimatta äärimmäisen kunnioitettava suoritus. Vesililtäkin 3 frageja. Sitten siinä tulee tuota Aresportsin joukko, joka tuli tähän kauteen sitten tuota, uutena joukkoina. Ja sitten tuota, heillä on rekkiksellä 5 frageja, singulilla 3. EDL 2. Sitten sieltä seuraavana tulee Aspokompi joukkue 3 fragia Kollille, joka teki hyviä yksilösuorituksia tuossa kohtaa. Tiksulla 2, Vemellä 1. Sitten meillä on OpenTextin Monsterilla 4 fragia, Psychomanilla 1. Hyvin perinteiset kaverit, jotka noita frageja on kairannut. Chim Special Storylta Sissiapina 2, Flamekilla 1. Sitten meillä on onko meillä Virialta löytyy Marjis 2 fragia ja Ortikselta 1 fragia. Sitten sieltä tulee aika paljon semmoisia joukkoita, missä on tällä kaudella on kyllä tosi paljon näitä joukkoita, kun vertaa mitä noilla aikaisemmilla kausilla on ollut. Se on kyllä sopii meille sinänsä, että on vähän enemmän actionia. Toki tässä loppupuolella alkaa siinä 5-6-ringissä olemaan sitä actionia niin paljon, että ei kerkeä kaikkea mukaankaan, mutta osuupahan ainakin johonkin huonollakin observauksella. Ei pysty kaikkea missään, vaikka yrittäisi. Joo, kyllä tuossa aika paljon kyllä tapahtui semmoisia, mitä ei kyllä päässyt sitten, ei kerjettykään katsomassa, että aika paljon missattiinkin niitä, mutta yritetään tietysti saada mahdollisimman paljon noita. Vielä ei ole meillä statistiikkaa valmiina, mutta otetaan vielä hetkessä tuo pelikuva pois. Tässä... Tässä vielä semmoinen pieni notti tässä, että ainakin tuosta Aresportsin tiimistä, niin Nikuel myös oli tuossa Challengerin voittavassa CSGO-joukkuessa. Oltiin Arkadella selostamassa CSGO Season 5 LANin finaaleita, niin ainakin Nikuel oli siellä joukkuessa. Joo, kyllä. Ihan muistan kyseisen kaverin ja muistan myöskin pelattiin itse asiassa CS eitä nyt vastaan tuolla uudessa CS-matsissa ja sieltähän tuli tukka pöliin otettua, niin mukava on kyllä nähdä näitä kavereita, jotka osaa myös pelata CS ja osaa pelata myöskin PUBGia, että osalla se tuntuu vähän jäävän sitten se PUBGin pelaaminen vähän vähemmälle, että sitten keskitytään vaan yhteen peliin ja niin se vähän peli. No syystä, kun toinen näistä peleistä on eSports Ready ja toinen ei ole, niin se on selvä valinta siinä. Jätetään se katsojen päätettäväksi, että kumpi on kumpi. Kyllä. Se jakaa kyllä hyvin paljon mielipiteitä kyseiset pelit, että osa tykkää ja osa ei ja osa vähän silleen, että mennään sen takia, kun tämä kaverit pelaaja, se on mukava peli, ja niinhän se monesti onkin silloin, kun se toimii. Ja nyt katsotaan, meillä seuraavana karttana tosissaan tulee toi Miramari, eli hiekkamaisemat olisi siellä meillä. Että saa nähdä, että toteutuuko tämä kyseinen kirous, mikä tuossa vähän manailtiin jo valmiiksi. Et ei pitäisi kyllä koskaan manailla varsinkaan PUBGin kohdalla, että mitä tulee mahdollisesti tapahtumaan, ja varsinkin jos on tämmöinen negatiivinen asia, niin kuin että peli kaatuu, koska tässä saattaa myöskin käydä sillä tavalla, että koko aula saatetaan joutua tekemään uusiksi, mutta tämä on tosissaan ihan puhtaasti tästä PUBGista johtuvaa, ja sitä on useimmilla foorumeilla raportoitu.
Katsotaan. Kyllä vain. Minä tässä itsekin yritän kovasti. Viime kaudella me tein aina sillä tavalla tätä hommia, että aukosin itsellekin tuo opsi ja käytin sitä plugaria, että sain noin statistiikat, mutta nyt mulla ei syystä tai toisesta ole sitä, koska asensin Windowsin uudestaan, niin minun kaikki opsisysteemit on hävinnyt. Mikäpä sen parempi, että se on kyllä, tässä on kyllä aina tämmöiset pienet säädöt, kun tässä itse asiassa tänään itse asiassa säädin itsekin uudestaan tämä OBS taas vaihteesi, ja kun tuo pubkikin on vähän semmoinen, että joka ikinen kerta, kun oma antivirussofta päivittää itse itsensä, niin pubki häviää sieltä sallittujen ohjelmien listalta, niin sitten aina joku sen minuutin aina miettii, että mikä takia pubki on aikamoinen virus kuitenkin tämä softa, että kyllä ihan, niin kuin, ihan syystäkin se napsahtaa sinne bannilistalle. Joo, se on kyllä ihan totta, että tämä on se viimeinen virhe niin sanotusti, minkä voi ladata koneelle, että tässä kannattaakin antivirusohjelmia vähän sakottaa, että mitä sä olet mennyt tekemään, mutta no ei sentään. Se on vähän niin kuin se Valorantin rutkit AC, mikä siellä oli itse. Kaikki, ketkä mitä infossikista tietää, niin laittoi foliohatun niin syvälle päähän, että ei ole tottakaan, mutta toki tässä pelataan nyt PUBGia, eikä Valoranttia, eikä CS:ää, vaikka kaikkia näitä me mielellään pelataan ja selostellaan, niin tänään aiheena on tosissaan PUBGia. Nähtiin ensimmäinen kartta Challenger Seasonille, ja no, mites sun mielestä, tuliko siinä nyt yllätyksiä hirveästi? No ei siinä kauheasti kyllä nähty semmoisia, tietysti näitä joukkueita, joita ei oltu aikaisemmin nähty tällä kyseisellä kaudella, niin heidän osaltaan sitten tuli aika hyviä semmoisia yksilösuoritukseja, ja myöskin joukkuesuorituksia, että Aresportilta nähtiin aika hyvä kakkosia tässä kohtaan, että vaikka heilläkään ei käsittääkseni, nyt en muista, että oliko he itse asiassa mitäs minä sanoin, kakkosdivisionasta oli noussut tänne, eli he oli siellä pärjännyt hyvin. Ja sen jälkeen on tänne tullut, että ihan näkee kyllä selvästi, että heillä on tuo tiimikuvio kyllä kohdalla, että suoraan aloitetaan kakko sieltä ja ihan hyvin ammuttukin siellä. Kyllä, ja tässä jos katsotaan, jos miettii, niin aina top nelosessa on kaksi joukkuetta uusia, ja sitten jos otetaan vielä tuohon Finnairi sieltä 6 mukaan, niin siinä top kutosessa on jo niin kuin 3 uutta joukkuetta, 50% top kutosen joukkuesta on uusia joukkuetta, niin se on mun mielestä aika kova miksi, kun tulee niin sarjanousia ja uusia joukkueita. Kyllä, ehdottomasti. Ja kun miettii, että noistakin joukkueista, niin siellä, ketäs siellä muuten olikaan, toi OP-skuoria, niin ihan täysin uusia, mitä en ollut ainakaan nähnyt aikaisemmin, niin OP-skuoria Valtorilta oli, niin ihan nähtiin semmoista hyviä peliliikkeitä kyllä tuossa. Ja myöskin Aspo-komppi, joka tuli myöskin ihan meikäläiselle ainakin tuntemattomana, niin sieltäkin nähtiin aika monta semmoista hyvää tilannetta. Pääsivät, siinä heille kävi alueen kanssa vähän hassusti, kun joutuvat sitten loppujen lopuksi talosta puskemaan täysin avoimelle maisemille. Ja siinä smokeessa sitten